Moikka moi, Vepapi tässä. Haluatko tehdä tekoälyllä kuvia, eli kirjoittaa tekstijuttuja ja sitten saada kivan kuvan näkyville? Tiesitkö, että sen voi tehdä Canvalla? Kyllä, ilmainen Canva-sovellus tai sen maksullinen versio, molemmat sisältävät mahdollisuuden tuottaa tekoälyllä kuvasisältöä Canvan sisään. Lähdetään katsomaan, miten tämä toimii. Canvassa tekoälykuvien tekeminen menee näin. Aloita ensin valitsemalla itsellesi jokin suunnittelumalli. Minkä suunnittelumallin otat, sillä ei ole merkitystä tähän tarkoitukseen. Esimerkiksi tässä päätän tehdä Instagramiin ihan normaalin postauksen. Valitsen siihen pohjan. Kun olet työn sisällä sitten, tältä sivusta voit etsiä Text-to-Image-toiminnon. Huomio, että se ei näy suoraan sinulla tällä tavalla, vaan joudut ensimmäistä kertaa sitä käyttääksesi mennä tänne Sovellukset-kohdan alle ja etsiä täältä Text-to-Image, joka on täällä uutena toimintona. Tämän jälkeen voit syöttää tänne haluamasi sisällön. Eli syötämme tänne käskylauseen, millä määritämme millainen kuva luodaan. Esimerkiksi laitan tähän käskylauseen treasure chest filled with fish. Voin laittaa tällä tavalla kuvauksen. Kuvaus voi olla hyvinkin yksityiskohtainen. Huomio, että voit syöttää tänne myös avainsanoja, millä voit määrittää hieman minkä tapaisesta sisällöstä olisi kyse. Painted pirate ocean. Alapuolelta voit vielä valita, minkä tyylin haluat kuvalle. Löydät täältä joukon erilaisia vaihtoehtoja. Voit valita myös yllätä minut, jolloin automatiikka valitsee sen puolestasi. Komenna sitten luo kuva. Kuvan luonnissa voi mennä jonkin aikaa, eli odota kärsivällisesti ja kuva on luotu. Kun prosessi valmistuu, saat muutamia vaihtoehtoja. Napsauta näistä sitä, minkä haluat ottaa. Huomioita voit totta kai napsauttaa näitä vaikka kaikkia ja tuoda kaikki ne tuonne työhösi. Tällä tavalla saat kuitenkin generoitua sisältöä tekoälyn avulla Canvassa. Toiminto on suoraan Canvaan sisään rakennettu, eikä vaadi sen kummempaa säätöä, mitä nyt vaan valitset toiminnon tuolta sivusta. Valitset täältä aloita uudelleen, jos et pitänyt mistään näistä kuvista ja pääset takaisin äskeiseen kohtaan. Ja voit sitten tietysti lähteä tekemään muita vaihtoehtoja, jos tämä ei esimerkiksi toiminut. Jos esimerkiksi tahtoisin tänne nyt ihan kokonaan toisenlaisen teeman, voin vaan pyyhkiä nämä pois ja kirjoittaa tänne uuden sisällön. Komennan jälleen luo kuva ja odottelen hetken aikaa, että automatiikka rakentaa sen, mitä olen tähän kirjoittanut. Joistain aiheista saat selkeästi parempia sisältöjä kuin toisista, eli omat tekstisyötteet eivät aina tuota yhtä hyvää jälkeä. Kannattaa myös käyttää englanninkielisiä tekstisyötteitä eikä suomenkielisiä. Avainsanojen tiputtaminen mukaan syötteeseen on myös hyvä idea. Jakas näin saimme mielenkiintoista taidetta, millä voisinkin kuvittaa sitten työtäni kivasti. Canva-tilin luominen on ilmaista, ja Canvan sisällä oleva tekoälykuvien tuottaja on itse asiassa aika hyvin toimiva. Sen lisäksi se toimii vikkelämmin kuin monet ilmaiset vaihtoehdot. Tämä tekee siitä itse asiassa yhden parhaista verkkopohjaisista vaihtoehdosta, mikäli haluat tuottaa tekoälykuvia. Totta kai tähän päälle pitää lisätä myös Canvan muut graafiset kyvyt, jotka ovat varsin huomattavia, jolloin Canvalla on itse asiassa aika mukava tuottaa tekoälygrafiikkaa ja sitten käyttää sitä pohjana omien somejulkaisujesi kanssa. Esimerkiksi tämänkin videon tuo thumbnail on tuotettu tekoälyn avulla. Mikäli tästä videosta oli hyötyä, muista käydä tykkäämässä siitä ja jakaa se eteenpäin. Voit tulla myös kanavani tilaajaksi, jolloin saat uusia digivinkkejä joka ikinen päivä omaan somesyötteeseesi. Teit mitä teit, kiitoksia, että katsoit videon. Oikein mukavaa jatkoa. Vepo voi kiittää ja kuittaa.